Nyt! Ilman peukaloita. Se on sulla jotain nenässä. Ei, konka! Ei, kun ei saa! Moi, mä oon Elina. Ja mä oon Sofia. Ja me ollaan täällä Paula-lehmän kanssa. Ja tää video on yhteistyössä Dr. Ötkerin Paula Vanukkaan kanssa. Ja nyt me tehdään 7 haastetta 7 minuutissa. Ja nää on sellaisia haasteita, mitä te voitte tehdä kotona. Näissä haasteissa tuomarina toimii Paula. Ja mä oon tiimi suklaa. Ja mä oon tiimi vanilja. Tästä tulee niin hauskaa, nyt aloitetaan. Meidän eka haaste on Paulan purkki flippi! Ja tän idea on se, että laitetaan Paulan purkki puoliksi pöydälle ja sitten pelkällä sormella yritetään flipata se tällaisen suoraan asentoon. Onks Paula tuomari valmiina? Hyvä! Hyvä. Sit lähtee N-Y-T nyt! Ei, melkein! Ei! Keskitytään! Okei, pysytään tän elkku! Melkein, mä saisin ihan melkein! Voitte nyt ekan kierroksen ja Sofilla 1 piste ja mulla 0. Mutta ei enää kauaa. Meidän seuraava haaste on piirustushaaste! Eli me yritetään piirtää joku Paulan kavereista 15 sekunnissa. Tästä tulee jännä. Me ei olla koskaan piirretty 15 sekunnissa. Niin, ei ollakaan. Ja mä aion siis piirtää Kati kissan. Ja mä aion piirtää Kalle koiran. Ja loput Paulan kaverit te näette tuolta alhaalta kuvauksesta. Kynät valmiiksi. Joo. Aika alkaa nyt. Aika! Ja nyt kumpi meistä voittaa? Onneksi olkoon, mutta okei, ensi kierroksella mä voitan, mun on pakko voittaa nyt. Meidän seuraava haaste on, että meidän pitää syödä kokonainen Paulan vanukas ilman peukaloita. Me ollaan syöty jo kengät käsissä, joten tän ei pitäisi olla niin vaikeeta, mutta katsotaan. Okei, yhteen, nyt. Jes, mä sain sen! Syödään! On pakko voittaa joku. Valmis! Mä voitin! Onneksi alkaa nelkku. Sä ehkä voittan. Se on sulla jotain edessä. Tästä alkaa meidän crazy vanukas haaste. Jolla on ehdottomasti mun lempihaaste, koska mä rakastan koristella kaikkea ja tehdä kaikkea sellaista kivaa. Niin, ja Sofu on tosi luova. Ja tässä meillä on siis kaikki Dr. Ötkerin kaikki koristeita. Meillä on glitteriä, meillä on stresseleitä, meillä on väritysjuttuja ja siis meillä on soosseja. Ja mulla on siis suklaa ja vaniljavanukasta. Ja mulla on mansikka ja vanilja. No. Ja tästä alkaa. Okay. Tältä nää näyttää. Okei, Paula, kumpi susta voitti? Mitä? Yes! Mä vihdoinkin voitin! Osa, sulki oli tosi upea. Oh, ja kiitti. Okay. Meillä on tosi erilaiset. Mulla on tällainen niinku... Mä olis vaan strösseliä. Sofilla on semmoinen niinku tosi strösseliä ja tosi strösselimäinen. Mulla on ehkä enemmän vanukasta tässä strösseliä, mutta Sofilla on toinen. Seuraava haaste on pantomiimihaaste, että Paula aikoo esittää jotain sen eläinystävää ja meidän pitää arvata,
tätä se esittää. Eli jos Paula tekee esimerkiksi tälleen, niin se on varmasti Henerikukko, joten nyt on siis 3 eri kierrosta ja kumpi saa eniten oikein, niin saa tämän pisteen. Okei, Paula, lähde. Jänis. Rallijänis! Just! Siis mä tiesin, kuka se oli. Oi just, mä en muistanut vaikka oli rallijänis. Victory team. Okei, Paula, nyt ettee toinen. Helmihanhi. Meiju Mehiläinen. Yes, mä sain sen! Tajutsäkö, mä pitää tälle sitten pistää? Yes, mä vihdoinkin sain, hyvä! 1-1, miten toi oli niin vaikeeta? Me ajateltiin vaan lintu, ei me yhtä ajateltu mitä öttiäisiä. Nyt tehtaan Mika Kiekka. Ja mä ja Elkku ollaan nyt tasoissa. Okei, nyt Paula. Vika-eläin. Henerikukko! Ei kun ei saa! Henerikukko! Ei just sai sopia! Okei. Hyvä, onneksi olkoon. Sop sai nyt tämän pisteen, mutta meillähän on vielä 2 eri haasteita, joten mä haluan vaihtaa tämän. Meidän seuraava haaste on pallonheittohaaste. Meillä on tässä tyhjiä pavulavanukaspurkkia, jotka on pesty, ja me yritetään pallolla heittää niitä. Ja se, kuka saa eniten käännettyä, voittaa 3 yrityksellä. Joo. Ja Paula on nyt meillä tässä merkkinä ja esteenä. Ja jos teillä ei ole omaa lehmää kotona, te voitte laittaa vaikka jotain tyyniä tai jonkun muun esteen. Okei, mä oon vähän jännittää, mut... Tästä tulee tosi kivaa. Nyt. Hyvä saa! Sitten toinen heitto. Hyvä! Sä oot 2 kaadettu vai ei? Oho, meni siitä yli suoraan. Wow, mutta meni tosi hyvin. Sun jäi ihan 7 pystyä, okei, sitten muun vuoro. Välku. Yes. Tää on mun vika heitto. Katsotaan, miten menee. Okei, Välku, sä pystyt siihen. Elkku nyt voitti tän haasteen. Mut katsotaan, kuka voittaa koko jutun. Ja meidän seuraava haaste on tarkkuustehtävä. Eli meidän molemmilla on 3 kiveä, joita me liusutetaan tällaiseen maalitauluun. Ja kumpi saa enemmän pisteitä 3 kivellä, voittaa. Ja nyt kun me ollaan sisällä, me liuutetaan näitä kiviä. Mut jos se on ulkona, niin voi kokeilla heittää. Niin me ollaan about metrin etäisyydellä tosta maalitaululla. Ja sitten tänne voi myös printata tuolta alhaalta. Tuolta kuvauksesta. Nyt aloitetaan kään yhteen. Eväs yli. 100! Jes, sain 100! Kään yhteen. 200! Mun meni yli, mä en saanut... Mä sain 200! Mitä? 300! Mulla on saanut 0. Mä sain 300! Mä sain vaan 60. Sofka ihan selvästi voitti tän haasteen. Mä oon ihan sika hyvä tässä. Mä sain 300! Nyt me just tehtiin kaikki Paulan vanukas haasteet. Ja nyt on aikaa katsoa, kuka on voittaja. Onneksi alkaa, hyvä saa! On Paula lehmä cool, se voittaa kaikki muu. Saa varkkaasta täplikkään, se vie kielen mennessään. Vanilja, suklaa, suklaa, vanilja. Paulalla on villit, rillit. Paula on supervanukas, päivän tekee paremmaks. Tää oli tosi kiva tehdä näitä Paulavanukas haasteita. Ja kertokaa meille, miten teillä meni. Ja mikä on teidän lempi Paulavanukas maku? Mun on vaniljasuklaan. Okei, mun lempi maku on varmaan mansikka. Ja onko se Go? Paula Go on kans tosi hyviä. Mutta peukuttakaa tää video, jos tykkäsitte, jos te tykkäätte Paulavanukkaista ja Paulalehmästä. Ja tilatkaa meidän kanava ja sitten vielä tilanne ja kertokaa teidän kaikille kavereille ja seuratkaa meitä Instassa ja TikTokissa. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moikka!